Onko täällä ketään? Athi. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Lähde kanssani. Mutta vasta tämän yön jälkeen. Tuhoaja pojan paluu. Ja häntä koipien välissä. Tuliko hakemaan anteeksi antaa? Uutiset mistään paluusta ovat ennenaikaisia. Tulin vain käymään. Nyt kun muistan, millaista tämä touhu täällä on, en viivy kauaa. Missäs veljesi luuraa? Pisti hengiltä. Rupes käymään aivoa se aina länkytys. Uurilla ja mestarilla. Mutta ei se paskaveli kelvannut edes siihen. Sä olit mestarin valittu. Vaikka mä koskaan ymmärtänyt, että miksi. Päiviltä pitäisi sinutkin pistää. Miten on? Nyt tuli tupen rapinat, poika. Leikataan parta! Leikataan pojalta parta! Miksi palasit, kun kerran lähdit? En aikonut, mutta nyt löydän itseni täältä. Nyt on kai kirottu, kirjoitettu sadistisen kirjailijan tarina. Kierrän kehää. Maa on syklinen laulu. Mites siellä valtion kontrollivirastossa menee? Väärä virasto. En ole siellä töissä. Paitsi sain potkut. Ei olisi tarvetta talonmiehen apulaiselle. Ei ole. Tämän tilan isäntä katosi yön selkää vuosia sitten. Sen jälkeen kun sinä lähdit.
Merkit on ilmassa, että multakin loppuu hommat pian. Siksi kyselen virastosta. Ehkä saan sieltä töitä. Malja. Mille juomme? Yöttömälle yölle. Palasin luokse. Riitti vie sinut tuon puoleiseen. Sanotaan, että Aleen kurkotti liian pitkälle yön syövereihin. Eikä löytänyt sieltä enää pois. Kannattaa varoa sitä Aleenin mustaa leskeä. Taisit olla vähän heikkona häneen. Pelkäsin häntä. Me pojat oltiin aina vähän toivottomia naisten kanssa. Thank you.
tämä riitti vie sinut tuon puoleiseen. Hän palaa. Ja sinut lukitaan huoneeseen. Ausaalissaan! Kierrä kehää. Tämä on spiraali.